Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Huomenta vaan. Se olisi tänään nyt sitten. Jaha, monessa. Hyvä, että sä tiedät päivät, niin onkin. Niin heinäkuu 28. päivä ja perjantai. Matka alkaa lähenee pikkuhiljaa loppua, vielä olisi tää viikonloppu. Lähettiin täältä Marjampolesta Liettuasta, nyt ailee kohti Latviaa. Katsotaan päädytäänkö Tujaan ja Juracenin kämppärille vai mennäänkö siitä vielä sitten Viron puolelle, mutta ei vielä ihan olla lyöty lukkoon. Mutta katsotaan. Juracenista on varattu kyllä kämppis jo. Aurinko paistaa, aika viileä yö, 13 astetta nyt, mutta 12 oli tuossa herätessä. Ei tarvinnut ilmastointeja, että siinä mielessä ihan hyvä. Oli niinku raikas nukkua, kyllä. Ja kello on nyt, niin se on vähän vaille 8. 15 vaille. Oh, nyt olisi tässä voinut ajaakin, mutta söpötellessä nyt jäi toikista huomaamaan. Ja ei tässä sen kummempaa. Aurinko paistaa ja hissun kissun körötellään sitten tuonne eteenpäin. Joo, nyt ollaan ajettu. Mitäs me ollaan ajettu? Semmonen melkein 3 tuntia tässä kohtaa ja vielä ollaan just Liettuan puolella. Ehkä näistä Liettuan nopeusrajoituskylteistä on pakko vähän avautua. Saa nähdä, että kuinka monet tahattomat ylinopeussakot sitä on tälläkin reissulla nyt tullut otettua. Ihan vaan sen takia, että täällä ei noita niin kuin nopeusrajoituskylttejä ihan liikaa ole. Et välillä on sillä, että juu, on se 90 alueen maantietä, mitä ajetaan ja sitten tulee, jos on tullakseen 70 rajoitus, tulee risteysalue, siinä on se 70. Risteysalueen jälkeen ei tule mitään, että 70 alue loppuu, että taas saa 190. Sitten välillä ihan samannäköistä paikkaa, niin sitten siellä onkin jossain kilometrin päässä toinen 70 alue. Tai sitten ei ole mitään. Sitten tulee risteysalueita, niin yhtäkkiä siellä on vaan semmoinen sininen kylän nimi reunassa. Ei mitään taajamamerkkejä. Sitten onkin, ja maantie niin kuin jatkuu ihan samanlaisena, että sitten pitääkin keksiä, että yhtäkkiä ollaankin taajamassa 50 nopeusrajoitus, vaikka maantie jatkuu ihan samannäköisenä, eikä mitään kylää varsinaisesti näy. Sitten tulee vaan kyläloppumerkkiä. Vähän yrittää navigaattorista katsoa, että mitä se näyttää, että olisi jotain kärry edes. Mutta sekin on niin monesti todettu, että noin navikka ei aina ihan joka kerta oikeassa, niin senkään luottaminen. Ja paikallisten ajonopeuteenhan ei voi luottaa, koska ne ajaa ihan miten sattuu. Et ei ole oikein hyvä. Et kyllä mä tykkäisin, että olisi ihan selkeät nopeusrajoitukset joka paikassa. Et jos tulee 70 risteysalue, hidastetaan siihen. Niin sen jälkeen olisi sitten, että nopeusrajoitus loppuu tai sitten tulisi uusi nopeusrajoitus siihen. Tai sitten tosiaan, että kun tullaan 50 alueelle, niin tulisi ne nopeusrajoitukset, että näkisi. Joko niin, että nähdään, että tullaan taajamaan, siellä olisi taajama-alue, tai sitten, että sinne tulee se 50 lätkä. Mutta ei mitään, mielenkiintoista sitten nähdä, että minkälaisia kirjekuoria vielä tältäkin reissulta tulee. Mutta tämmöistä on. Se oli semmoinen pieni avautuminen. Matkailua varten. Piip, piip, piip. Joo. Et tulee vähän isompi vehi. Joo, puimuri. Jaa, nyt ollaan ajettu sitten 4 tuntia, hetkinen, 8.10.11. Joo, 4 tuntia, 20 minuuttia, okei, 20 minuuttia meni ehkä siinä tankkatessa ja pissapojanesteet täyttäessä, mutta pikkuhiljaa aletaan tulee Latvian rajalle.
Ja sillä tavalla matkaa olisi vielä 280 kilometriä perille. Mut siinä välissä me tehdään... Niin joo, siinä välissä superalkossa noitten... Ja joku ruokakauppa. Ja ruokakauppa joo, sitä meidän täytyy viikonlopuksi jotain ruokaa hankkia. Mut tiedätkö, nyt on raja ihan just... Kyllä. Se näyttää niin kuin, että se raja olisi niin kuin nyt Latvia tässä. Latvia oli nyt. Tässä ja siinä se on. Nyt. Nyt on lasten Latvian puolella. Jep. Katsotaan täältä. Kyllä halutaan tietoja. Katsotaan mitä se sanoo. Joo, pienempi kuin 3,5 tonnia. No se ei meitä kiinnosta. Mutta on jännä, että toi antaa toi navi. Joo. Normitiedot. No mutta näillä mennään. Tästä jatketaan matkaa. Ja taas tässä ollaan Tekojärven kohdilla ja tää voimalaitos, mikä tää on. Ihan vaikuttava näkyhän tääkin on omalla tavallaan, että matkaa olisi vielä paristaa kilometriä jäljellä sinne Solarkämppiin. Eli me muutettiin tuossa vähän plääniä, eli meidän tuttuun tapaan suunnitelmat muuttuu vaikka matkalla. Ja, eli ei mennäkään Juracheniin, katsottiin, että Pärnun suunnassa on paremmat kelit. Ja otettiin sieltä tää Pärnu Solar Camp, mikä Camping Car Park Solar Camp, mikä se nyt on. Semmonen tosta. Katsottiin Best Camp. Se on vissiin nyt täällä Virossa ensimmäinen paikka, missä on niinku tuot Best Campin sivuilta pystyy varaamaan ja katsomaan, onko vapaata. Näytti ihan täysin vapaalta. Sitten ei oikein uskottu, niin vielä soitettiin perään, että onko siellä vapaata, ja olihan siellä vapaata. Ja mennään nyt katsoa, minkälainen paikka se sitten on. Sitten ei tavallaan sunnuntaiksi ei jää pitkää pätkää ajettavaa sitten muunkaan satamaan siitä Pärnusta. Siinä mielessä se on ihan hyvä paikka vissiin se Solar Camp, mutta katsotaan minkälainen mesta se sitten tänään on. Nähdään siellä. Tarkoitus olisi olla pari yötä siellä sitten. Siinä nyt haikarat lentelee huomattavasti turvallisemman etäisyyden päässä kuin viimeksi. Siinä on hyvä leijalla nyt siinä vieressä. Hyvän näköinen. On se iso lintu kyllä. Joo, jätetään ne leijailemaan siihen ja jatketaan matkaa. No niin, 700 metriä Solar Caravan Park. 600 metrin päästä määränpää on oikealla. Täällä on bussi. Täällä on bussi, mutta tämähän näyttää olevan keskellä jotain metsää. No niinhän tää on. Joo. Niinhän tää näyttää. Mikä sun odotus oli? Ei mikään. Tai siis en mä tiennyt, ei mulla ollut mitään odotuksia. Mä vaan totesin, että näyttää olevan keskellä metsää. Missä vasemmalla vai oikealla? Oikealla, sano tämä. Tässä olikin näköjään jonkun omat paikat. Ja... katsotaan minkälainen. Tämä on vähän niinku maalla.
Joo. No niin. Täällä alkaa olemaan sitten niinku... Onks tässä jossain joku vesi, kun tossa on tommonen vene? Mä en tiedä. On täällä jokunen kämppäri, ei tää ihan tyhjä on. Ei. Väkeä on valolla. Mahtuuks tästä niinku kääntyy? Mahtuu helposti. Täällä on telttailijoita, olet kuvastettu. Täällä on ihan ison näköiset nää tilavat ja vettä on joka paikassa saatavilla ja tolpat. Tähän on ihan sähköt ja oikeakin asiallisen näköinen. Se on lasten paikka. No niin. Tähän vaikuttaa ihan jeppismestalta. Jes. Mennään tää johonkin viereen ja katsotaan, että mihin sitten. Niin, missä tässä on niinku respa? I lukee tossa. Olisiko siinä? Missä? Tossa. Okei. Okay. No mut vedetään tää auto vaikka tähän näin. Huomenta vaan. Se on lauantai 29.7. ja meidän reissun toiseksi viimeinen päivä. Me ollaan täällä Pärnun lähellä olevassa Solar Camper Parkissa. Tää on tosi viihtyisä paikka. Et tämmönen niinku luonnonläheinen paikka ja isot nää tontit, mitä tässä on. Että jos ajattelee, että tässä on niinku kahdelle autolle, niin tässä on kyllä sanoa, että turvaväliä on riittämiä. Ja siinä on sitten vesi on saatavilla joka tontille ja sähköt siitä. Toki vesi oli pikkasen semmoisen jännän suolaisen makunen. Se on kyllä ihan juomavettä, mutta emme sitä kyllä nyt juotu. Ei se ollut niin hyvän makusta. Mutta muuten tämä on niinku paikkana, tämä on mun mielestä tosi viihtyisä. Siinä on muuten vähän aurinkoenergiaa sitten. Että siellä on niinku toi alue tuossa tuon aurinkoenergiakennon takana. Niin siellä on niinku telttapaikkoja ja näin poispäin. Ja tuossa on grillikatosta, sitten siinä on pikkasen... No siellä on tiskauspaikat ja tämmöset ja sitten tuossa on tuo itse inforakennus, siinä on sitten roskikset, lajittelu. Tuossa on harmaa vesien tyhjennys, kemsan tyhjennys, sieltäkin saa juomavettä ja kympillä saa itse pestä autoa siinä, jos haluaa. Ja sitten tuossa on yksi huoltorakennus, missä on veskit ja suihkut. Siellä on pyykinpesukone. Ja sitten talon takana niin jatkuu. Tuolla oli toi lampi, mikä on tossa. Siinä on suihkulähde. Niin siellä on sitten, jos siellä on hiiligrillillä grillaa, niin siellä on niinku hiiligrillausalue. Että tässä niinku omilla autojen paikoilla saa grillata omilla kaasugrilleillä, mutta hiiligrillillä pitää mennä tuonne hiiligrillialueelle sen takia, ettei sitten savusteta naapureita niin sanotusti. Lapsille on tossa sitten oma leikki paikkansa. Siellä on kiipeilytelinettä, liukumäkeä, keinua ja sellaista. Ja sitten täällä tosiaan jatkuu nämä tontit. Ja tässäkin on tämmöinen. Niin, tässä on tuo pyykinpesuolue. Sitten tässä on näitä auto- ja vaunupaikkoja lisää. Tosi siistin oloinen paikka. Ja näin, että ainakin me ollaan viihdytty tää nyt yksi yö, mitä oltiin tässä. Ja tarkoitus olisi olla toinen yö, että tietenkin niin kuin Konse on tosi suosittu paikka. Henkilökohtaisesti mä tykkään, että tää on paljon viihtyisämpi paikka kuin Konse. Konsessa on tietenkin se sijainti on tosi hyvä. Että tästä nyt joutuu pikkasen sitten tekemään matkaa tonne Pärnun keskustaan. Mutta tästä menee bussi vierestä, oliko euro 50 Pärnun keskustaan. Ja me katsotaan, otetaanko me nyt bussi vai otetaanko me jonkunlainen taksiratkaisu tai joku vastaava.
Mut joo, tää on ollut kyllä ihan kiva paikka. Niin ja semmonen tuli mieleen, että tää tosiaan niin, tää on varattavissa vielä niin kuin ennakkoa, niin tuolta Best Campin nettivarauspalvelusta, niin sekin on tietty semmonen aika hyvä pointti kyllä, että sitä olisi kaivannut kyllä esimerkiksi Saksassa, niin kun ne Saksassa tosi vähän tuntui vastaavan puhelimiin ne kämppärit, niin ei sitten olisi tarvinnut niin portille mennä kyselemään, että onko paikkoja, kun siellä varsinkaan, kun ei oikein paikkoja tähän aikaan nyt sattunut olemaan, niin mikä nyt ei tietenkään mikään hirveä yllätys ollut, mutta et jos olisi voinut vaikka sitten ennakkoon varata netin kautta, niin sehän olisi ollut aika näppärä, mutta ehkä se joskus tulee tähän matkailuajoneuvon matkustamiseenkin toi tommonen nettivaraus mahdollisuus enemmän ja enemmän. Okei, täällähän me porukka istuskelee ja odottelee ratkaisua vai? Yritetään saada kyyti. Kyytiä metsästämässä. Joo, Boltti oli jo tilattu, mutta sitten se kuljettaja jostain syystä perusen. Kuski peru, okei. No katsotaan sitten seuraavaa mahdollista. Siellä on nyt sitten joku puisto. Tätä puiston viertä kävellään. Täällä on tällaisia niinku sitaateissa kirjaa aukeamia. Ja tuolla on jotkut markkinat menossa. Mennään katsoa vähän mitä siellä on. Mikä meininki. Grillimeininki, tuolla on saslikki. No. Siin tulee sitten. Joo, tämän tyyppistä meininkiä täällä. Siinä on saslikkeja. Hiilillä pyörii. Kyllä. Ja hyvä tuoksu. Kanaa ja possua ja hyvän näköistä settiä. Nää on ihan kunnon ruokafestarit täällä. Nää on niinku positiivista, että nää kaikki on niinku ruokakojuja. Täällä on meininkiä. Street food rakkeja on tossa ja aika hyvä näköistä settiä täällä on, ihan hauska. Nythän on lauantai, että mikäs täällä. Mut hintataso vähän yllättää. Tuossa oli Aperol Spritz, niin 2 euroa kalliimpi kuin Venetsiassa. Että siinä mielessä aika erikoinen, että Venetsiassa oli 6G iso ja täällä 8 euroa kautta 12. Näköistä settiä siinäkin. Ai että, älyttömän hyviä tuoksuja tulee kyllä joka suunnasta. Että kaikista noista kaasugrilleistä. Tumpi yritti vinoilla, että kaikista kaasugrilleistä, kun nää nyt vetää hiilillä täällä kaikki. Joo, mutta niin se on vaan, että niin hyvä kuin se hiiligrilli onkin, niin ei sitäkään vaan joka paikassa voi käyttää tai saa käyttää. Näin se menee. No nyt kävelään sitten Stefanie Pizzeriaan suuntaan. Ja vain ja ainoastaan sen takia, että tätä on nyt, no jos ei nyt ihan jokainen, niin, mutta jokainen, ketä täällä suunnilleen on ollut, niin keltä me ollaan kuultu, niin kehunut tätä paikkaa. Viime vuonna käveltiin vaan ohi, mutta täältä saisi niin kuin Pärnun parhaat pizzat.
niin vähän semmoisella ajatuksella, että no mennäänpä nyt testaamaan, että pitääkö kutinsa. Mutta kivan näköinen paikkahan tää on, ettei siinä mitään. Mutta saas nähdä, katsotaan päästäänkö sisään, onko tilaa ja minkälaista tää sitten on. No, nyt aletaan sitten vetelee pizzaa ja katsotaan, mitä ollaan sitten mieltä, kun ollaan syöty. Nyt on pizzalla käyty. Tiukka analyysi. No niin. Maut oli mun pizzas tosi kohdallaan. Oli kirsikkatomaatti maistu kirsikkatomaatille, mozzarella maistu mozzarellalle, parmankinkku parmankinkulle, basilika basilikalle. Eli ne oli vain voimakkaat hyviä makuja. Välillä semmoinen, että sä menet pizzaa, että mikään ei maistu. Sulla on ne kaikki siinä, ne ei maistu. Tässä maistui kaikki tosi hyvin. Pohja oli mulle pettymys. Se oli semmoinen niin kuin, vähän jäi semmoinen niin kuin teollinen fiilis siitä. Voi olla, että se on ihan tehty taikina, mikä on sitten prässillä prässätty semmoiseksi millin paksuksi. Mutta se oli vähän kuin wrappiin leivottu pizza. Sen oloinen, ja sitten siinä oli sitä semolina karheeta. Pohja, niin kuin jauho pohjalla, niin se oikein niin kuin vähän karhensi tuohon kieltä. Että, ja sitten se ei ollut rapea kuitenkaan se pizza. Niin se pohja oli pettymys, maut oli hyvät. No Nanne vuorostaan, sähän sait elämässä pizzan. Kyllä. Eli sulla oli kyllä pannupizzahassi. Jep. Siis se oli kyllä. Mulla on ollut Pizza Hutin pannupizza so far aina ykkösenä. Mutta tässä oli nyt niin kuin suhteessa kaikki hyvin. Pannupitsoista nimenomaan. Ne. Te muut valitsitte niin kuin litteellä pohjalla, mä otin pannu pohjalla, niin kyllä kannatti. Nonne. Se oli hyvä onnistunut. Eli jos tänne menee, niin tällä otanalla niin kantsuu ottaa pannupitsa sitten. Paitsi Tumppihan tykkäsi kans tosta ohuestakin. Kyllä mä tykkäsin joo. Ihan jeppis pizza. Mulla ei ole noin suurta analyysiä, kun Rallulla on nyt kaikista jauhon karkeuksista, mutta suunmakuinen hyvä tunnelma siinä porukkaa kävi, suosittu ravintola. Joo. Että selkeästi oli jonoa koko ajan, melkein tuuri päästiin heti niin kuin sisälle. Ja kyllä ne niin kuin tuntuu lättyjä siellä myyvän paljon. Joo, ehdottomasti se suosittu paikka oli. Ei siitä ollutkaan kyse missään nimessä. Mitäs Sanna? Sulla on vielä vähän dogipäkiskin. Joo, mä sanoisin, että pizzat oli jo isoja mun makuun, niin täällä on sitten loput. Mä otin kana. Niin siis kaikkialla. Sulla on sama ongelma joka pizza. Niin onkin, ei vaan tässä. Mä otin kanaa ja avokadoa sisältävän pizza. Ja täytyy sanoa, että kana ei ollut kuivaa, niin kuin mä pelkäsin, että vois voinut olla. Ei ollut. Avokado oli just sopivassa niin kuin kiinteydessä, että ei ollut liian kovaa ja oli semmoista hyvin. Hyvä makuinen pizza. Pohja oli ohut ja jauhoinen, mutta mulla se oli rapea. Et mä en tiedä, mitä sun pizzalla oli tapahtunut. No, siellä on ihmiset paistamassa, niin voi tapahtua kaikenlaista. Toi oli vissiin Sannan niin kuin toi turkulaisittain, että ei ollut kuiva, niin tarkoitti, että oli varmaan mehukas kana. Sitten näin jotkut sanoivat, että tuolla länsirannikolla kehutaan negatiivisessa muodossa. Me mennään jatkaa tänne kävelyyn. Mennään jonnekin rannan suuntaan. Ehkä. Täällä on rannalla beach volley -turnaus menossa ja väkeä on kyllä paljon. Ja paljon on ollut tapahtumaa koko tää lauantai päivä täällä ympäri.
Pärnuun. No sitten beachille. Airstreameri. Joo, hauska airstreameri laitettu sitten rantabaariksi. Joo, jäi äsken kuvaamatta, mutta harmittaa, ei saatu kameralle, mutta äsken tuli kyllä komea maali. Tää sinisten joukkueen pelaaja otti rinnalla haltuun ja saksipotkulla yläkulmaa. Oli hieno maali. Sitten tässä on hauska, tuolla on menossa ihan, voisi sanoa merimies painikilpailu, siellä on tuomari, siellä jätkät painii, nyt ei oikein näy, mutta siellä ne vääntää ihan. Ilman paitaa. Siinä matsi päättyy justi. Kova meininki. Pikkunen tuuli täällä. Sanna vääntää siellä vähän tilanne päällä. Sanna vääntää ripsistä sieltä kalvoa. Veke hienosti lähtee. Eikö lähekki? Kyllä lähtee hienosti. Eli niin kuin huomaatte, niin meikäläisellä on kokkihommista vapaa päivä. Noi, meikäläinen täällä. Kattelen padelia ja nautiskelen tässä. Välillä näin päin. Se on hyvä. Sannankin oppia tekemään ribsit sitten ja näin poispäin. Siellä nyt näkyy tommonen baby ribsi. Joo, toit. Sinne sitten seuraavaksi vähän rubia ja näin poispäin. Sanna ottelee noista nyt kalvot pois. Siellä se on tehdas Sannalla menossa. Hyvä meininki. Joo, ja Sanna on, Nanne on siinä jeesaamassa vai? Onko se meidän miehillä vähän tämmönen niin lepopäivä grillailusta? Ei ole vissi, että joudutaan kuitenkin hoitaa tuo itse grillihommapuoli, mutta hyvä näinkin hei, hyvä näinkin näin. Se on ihan kiva välillä olla itsekin tällä vaan. Ollaan ja nautiskellaan jo. Katella padelia erityisesti näin, että tässä läppärisylissä auringossa istuskellaan ja katella padelia. Silloin kun ei itse pelaa padelia, niin silloin on kiva katella padelia. Ja tänään ehkä vielä formuloita sitten, mutta tuosta se lähtee. Ei se nyt lähde. Eiks lähde? Okei. No niin, nyt sieltä lähtee. Hienosti kalva. Kyllä, noin. Niin. Sitten menee, se on kivempi vähän syödä kuin sitä kovaa kalvoosi. Sieltä laitetaan rubia päälle. Nämä olisi tarkoitus lähteä sitten pieneen savuun. Ja sitten sen jälkeen vielä vähän otetaan glaseerataan grillipintaa niihin. Mutta jos tarkemmin haluaa katsella, niin fiilistä löytyy myös meidän viime vuoden reissu 1.0:sta tehtiin silloin. Niin se oli matkailuautolla Viro Latvia joku tällainen ja sieltä sarjassa niin siellä oltiin Tujassa. Tuja campingilla tuolla Juracenissä ja siellä vedettiin kamarossa kans savustettuja ripsejä ja tänään täällä sitten. Joo. On se kiva katsoa, kun tämmöinen tiimityöskentely on parhaimmillaan. Kolme tekee ja minä kuvaan. Joo, mä jatkan. Kolme tekee ja yksi kattoo padelia. Jonkun se täytyy kameran kanssa olla. Olikin vaan kolme ripsiä. Niin se on totta. Olikin vaan kolme ripsiä kuulemma. No ei se mitään. Katso. Joo, siinä on nyt ripsit. Kalvot poistettu ja rabit laitettu paikoilleen ja tossa nyt Tumppi ja Nanne kantaa sitten tohon suuntaan Kamadoa, nimittäin
tuon lammen toisella puolella on toi hiiligrilli alue, missä sitten grillataan hiiligrillillä tässä autojen vieressä. Ei saa grillata kuin kaasugrillillä. Niillä mennään viemään ne savuun ja ne varmaan pidetään tämmöisessä pystyasennossa just sen takia, koska toi grillin halkasihan ei ole suurin. Näin me saadaan ne kaikki mahtumaan sinne. Ehkä vähän väljemmin toki laitetaan, että sinne väliinkin tulee sitä savua ja kypsyyttä sitten. Täällä nyt pohditaan, että miten me saadaan nämä sillä tavalla, että ne saisi mahdollisimman paljon joka puolelta tota savua ja mahdollisimman väljästi. Ja nyt Tumpin idea oli ihan hyvä idea itse asiassa tommonen, että keksitään näitä vähän tikkuja, tänne tikkuja pitämään ne vähän kurissa sitten nämä vaiffarit. Sillähän noin näyttäisi menevän. En mä tiedä, kokeilla. Niin. Ainoa justi, että ne pysyy tuolla raamien sisällä, että... Joo, ne tikut vähän. Niin, että sitten... Tämä on kokeilumerkkinen juttu. On, mutta kyllä sitten tulee ihan... Kyllä mulla on vahva luotto. Toi on nyt tommoista. Hyvä. Hyvältä näyttää, Tumppi. Mä menen jatkaan padeli. Moro. No niin, just. Vaihdettiin vähän paikkaa, kun tultiin tänne lammen toiselle puolelle. Siellä on meidän autot ja tota, tässä on tämmönen, täällä on karppeja ja kaikkea mahdollista täällä tota, lammessa. Katsotaan, nyt tuo aurinko vähän kyllä nyt kiiltää tuossa, mutta no, tuolla ne menee, siitä yhtään saa nyt tähän kuviin, mutta siellähän niitä. Kyllä, joo. Ja sitten mut kun tähän istumaan, nauttimaan vielä auringon säteestä.